eri kategoriaa, missä voidaan pyöriä. Eli on hyönteisruoka, joka on kasvatettu ihmisruuaksi, ja sitten on hyönteisruoka, joka on kasvatettu eläinrehuksi. Ja tämä ihmisruokakategoria jakautuu kahteen osaan, eli niin sanotut tehotuotetut hyönteiset, joita kasvatetaan valvotussa olosuhteissa ruokaturvallisesti ja useimmiten päätyvät sitten kuivatettavaksi ja jauhettavaksi, ja jauheista voidaan tehdä sitten erilaisia elintarvikkeita. Ja se toinen puoli on sitten sellainen, joka kiinnostaa kokkeja ja ravintoloita tällä hetkellä tosi paljon, eli tarjolla hyönteinen sellaisena kuin se on, ja ne voi olla vaikka paikallisia kausihyönteisiä. Meillä ötökkäkausi Suomessa, moni ei ymmärräkään, että kuinka pitkä ja hyvä ötökkäkausi meillä on, että se alkaa jo maaliskuun lopussa ja loppuu tosi myöhään syksyllä. Viime syksynä mä kuulin vielä marraskuun alussa rantaheinäsirkan tuolla Kemiön saaressa, ja varhaisimmat hyönteiset tulee tosiaan maaliskuun lopussa, siellä alkaa jo kovakuoriaista ja perhosten toukat pyöriä. Ja muurahaiset heräilee sitten siinä huhtikuun kohdalla, ja tällä hetkellä ötökkäkausi on ehkä kuumimmillaan, että kannattaa, jos on vaikka mökillä, niin menee aurinkoiselle niitylle ihan vaan haavikouraa, ja se on mukavaa puuhaa. Ja tänään me tarjoillaan vähän sekä että pääsette maistamaan, miltä sellainen tehotuotettu hyönteinen maistuu. Se on upotettu tommoseen lihapullaan pyörykkään, ja sitten meillä on tällaisia hyönteisiä ihan ansi tai näin. No. Oliko sulla siitä maistelusta vielä joku vinkki?